Hienoa nähdä teitä kaikkia täällä ja olla näissä arvoissa nytten kiinni. Ja arvot mekin ansaitsemme. Ja arvoista tämä 4. Missio Churchin arvot ovat siis kunnioitus, yhteys, integriteetti, josta jo pidetty jo opetus, ja sitten tämä rohkaisu. Tosiaan tämä 1 4. Missio Churchin arvosta, ja se on oikein ja myös erinomaisen raamatullista. Siitä me kertoo meidän nämä rohkaisu, jota apostoli Paavali kannusti ja lohdutti seurakuntia. Ja hänen mielestään toinen toisemme rohkaiseminen oli enemmänkin, niin kuin nykyäänkin, itsestäänselvyys, joka kuuluu myös raamatulliseen seurakuntaelämään. Ja tästä löytyy tämmöinen Raamatun jae, mitä jälleen kerran Paavali rohkaisee tai kehottaa kaikkia uskovia. Ensimmäisessä Tessalonikalaiskirjeessä kirjeessä 5. luku jae 11. Kirkkoraamattu 92 mukaan sanotaan, rohkaiskaa ja vahvistakaa siis toinen toistanne, ja niinhän te teettekin. Niin rohkaisu voi olla monenlaista. Mä tässä on opetettu tässä profeetian lahjassa. Siinäkin 1 3 peruskivestä on rohkaisu. Eli tämä on niin kuin tosi tärkeä. Ja voidaan puhua myös yleisimmin eräänlaisesta myös kansallisesta kulttuurista tämän asian suhteen. Ja jokaisella maalla on oma kulttuurissa, jossa on sekä hyvät että huonot puolensa. Ja mä peräänkuulutan nyt rohkaisun kulttuuria, koska se on myös Raamatun osoittamaa kulttuuria. Se on rohkaisun kulttuuri. Ja minkälainen tämä sitten on, tämä rohkaisun kulttuuri? Mitä siinä tapahtuu? Siinä yksinkertaisesti jaetaan positiivisia ja kannustavia sanoja toinen toisillemme. Nostattavia, mieltä kohottavia. Ja sitten kysyy kysymys, että onko tämä niin hirveän tavallista suomalaisessa kulttuurissa tämä näin? Ja kyllä täytyy sanoa, että valitettavasti ei. Ja meidän kulttuurimme ei perinteisesti ole tunnettu positiivisesta kannustamisesta. Ja me kannamme enemmänkin syvän vaikenemisen ja rohkaisun puutteen kulttuuria. No voisitaisiko me tehdä tämän eteen jotakin? Ihminen tarvitsee rohkaisua. Ja jokainen ihminen tarvitsee kuitenkin rohkaisua ihan vauvasta alkaen. Ja kasvatuksesta kasvua vahvistetaan rohkaisulla. Jos mä ajatellaan pieni lapsi, siellä on tämmöisiä asioita, mitä siellä opitaan. Ja yksi merkittävä asia, mikä opitaan, on pottaan kakkaaminen. Vaipan sijaista siis tämä asia, että lapsi oppii kakkaamaan sinne pottaan. Ja sitten siihen tulee, ja siihen kuuluu semmoisia, että me vahvistetaan jotakin asiaa nyt, nyt meni pönttöön, ihan oikeaan pönttöön tämä kakka, halleluja. Ja se on oikein kannustaa ja nähdä positiivisia lasta, että mitä mekin tuli, kun me oli nuoremmat aina, kun tuli se kakka sinne pottaan. Hei, tulkaa kaikki katsomaan, kakka on se, hieno kakka. Vahvistamme näin tämän lapsen tämmöistä identiteettiä tässä asiassa. Tämä on hyvä asia ja johtamme, rohkaisemme samaan suuntaan menemään myös tässä. Ja matkan varrella näitä asioita tulee jatkuvasti lisää. Ja opitut tavat, niin hyvät kuin huonotkin, ne valitettavasti siirtyy isältä pojalle ja äidiltä tyttärelle. Ja liian harvalla suomalaisella on riittävästi rohkaisevia kokemuksia. Oli kyseessä sitten kannustaminen kodin, koulun tai vaikka seurakunnankin taholta. Ja tämä selittää osaltaan Suomessa vallitsevan lähinnä rohkaisun puutteen kulttuuri. Raamatussa kuitenkin kehotetaan meitä isiä kasvattamaan. Kolossalaiskirjeen 3. luvussa jakeessa 21 sanotaan, isät, tämä on 3:8 käännös. Älkää aina moittiko lapsianne, etteivät he masentuisi. Ja toinen käännös sanoo, että etteivät he kävisi aroiksi. Ja tämä lienee tämmöisen suomalaisen oikein kansallisdiagnoosi, masentuminen ja
tämmöinen alakulo. Ja meitä kotona lapsena kaveripiirissä koulussa kun aikuisena on enemmän tai vähemmän nujerrettu. Opettajan koulutuslaitoksen eli OKL:n liikunnan lehtori kertoo usein omista kokemuksistaan omaan aikansa opiskelusta. Ja sen aikainen kulttuuri, se vasta olikin anti-rohkaiseva. Se oli tosiaan aika karua se meininki. Se oli karkeaa tai julmaa suoraan sanoen. Ja tämän liikuntalehtorin opettaja oli siis liikuntatieteellisen liikunnan lehtoria, joka näytetunnit aina sitten annettiin arvosanoja ja arvioitiin sitä, niin se yleensä lyötiin niin maan koloon niin kuin vaan suinkin voi nuijia. Ja tämä oli semmoinen tapa, että siellä aina etittiin ne virheet ja aina haettiin sitä, mistä saa ja tuo meni pieleen. Ja sitten tämä meidän vanha ylioppilastutkintossysteemi. Ja siellä tulee virhe, 6 pisteen virhe. Niin lähdetään tältä pohjalta, niin sitten, kun vaikka suomalaisilla on hyvä koulutustaso, niin olisikin suomalaiset puhua hyvin vähän, koska ne on vähän huono itsetunto tässä asiassa, vaikka kielen opiskelussa, että ei nähdään virhekohtaisesti. Meilläkin saattaa olla, että kaikki on, missä on virhe, niin siihenkin tämä huomioon, eikä nähdä sitä paljon tässä hyvää, mikä tässä kuitenkin on. Ja toissakin koulutuslaitoksessa sitten opiskelija saa tuntea itsensä todella täydeksi nollaksi näytetuntinsa jälkeen. Ja sitten oli jopa näitä yhdistä virheistä. Saattoi seurata jopa koulutuksesta kokonaan erottaminen. Kokonaan, niin kuin hän kertoi, ulos! Ei auttu, mutta ajatelkaa, minkälaiset vammat jättää tälle opiskelupaikalehtoriselta ulos ja eikä ole takaisin tulemista opiskelun keskellä. Tämä on vaan suomalaista kulttuuria. Ja sitten hän kertoi tämmöisen tilanteen, tämä oli aika hauska juttu, kun piti oppitunnin ja tämmöisen näytetunnin jälleen kerran, niin tämä kyseinen liikunnanlehtori ei sanonut sanaakaan. Sitten, ei, nyt meni hyvin, ei sanaakaan tullut moitetta. Kuuluuko täältä? Ja se oli sitten jo kaikkein parasta, kun ei tullut niinku yhtään mitään ne adjektiivia. Niin, nyt meni hyvin. Ei moitteita, se merkitsi tosiaan, että tämä tunti erinomaisesti. Ja toivottavasti meilläkin seurakunnassa voisimme hiljaisuuden sijasta tämmöistä rohkeista, pienissäkin onnistumista, pienikin asioita, niin rohkaistua. Ja sitten tässä on itsetunto-ongelmat monesti. Ja suomalaiseen uskonnolliseen kulttuuriin on sisältynyt yksi perusta tietoiselle rohkaisun välittämiselle. Nimittäin tämmöinen, ei saa kehua, ettei ylpisty. Onko joku kuullut tämmöisen sanota? Ei saa kehua, ettei ylpisty. Ja tämä rohkaisun puute on meillä niin tavanomaista, että en ihmettele yhtä, että monella suomalaisella iästä riippumatta on aikamoisia itsetunto-ongelmia. Identiteettiongelman selityksen vilistaa voisi sisältää vaikka positiivisen palautteen puutteen. Ja tämä on sekä ymmärrettävää että luonnollista, sillä jokainen meistä niin helposti toistaa oppimansa kaavaa ja tässä tapauksessa rohkaisemisen puutetta. Ja näistä vääristä päähän pinttymistä johtuen rohkaiseminen on vaikea. Mutta suomalaisessa on vain jotenkin niin luontevaa. Selityksiä suun kiinni pitämiseen löytyy aina ja myötäelämiseen ei ole aikaa tai se ei tunnu tarpeelliselta. Välinpitämättömyys on lisääntynyt eikä toisen ihmisen asioihin ei haluta edes puuttua. Mä herätän kysymyksen, että voiko ajatusmaailmaa kääntää niin, että päivittäiset kohtaamiset olisivatkin enemmän kaverin hyväksi kuin omaksi eduksi. Rohkaisu on myös suuremmoinen lahja, joka on tarkoitettu ihan ei juhlapuheisiin, vaan arkikäyttöön. Ja ei tosiaankin vaan julista takaisin tämmöiset erityistilanteissa.
vaan tosiaan joka paikka, missä olemme ja vaikutamme. Se ei siis voi olla pelkästään seurakunnassa, se voi olla yhtä lailla suvun keskellä, naapurustossa, työpaikalla, harrastuspiirissä, ihan missä vaan. Nyt mun täytyy kuulkaa kehua amerikkalaisia yhdessä. Siellä nimittäin osataan kehua. Ja se oli huvittavaa, kerran käyn Amerikassa, mä olin Floridassa siellä ja kaverin luona ja sieltä oltiin jossain marketissa ja siellä on yli 80, varmaan 80 mummo. Hey, you are good looking guys. Wow. Siellä 80 rupesi kehumaan meitä, että me ollaan komennäköisiä miehiä ja niin poispäin. Tämä oli siellä semmoista tavallista ja sitä kohtaamisen tai siis semmoista kehumisen kulttuuria. Ja on todettu monesti siellä niin koululaitoksissa annetaan tosiaan hyvää palautetta, niin siellä tulee menestyvät ja pääsevät pitkälle. Eli tämä on kyllä ihan todettu asia. Mikä siinä on, että meillä täällä Suomessa on? Että muita on niin vaikea reilusti kehua ja rohkaista ja kannustaa. Ja voi olla, että tässä kyseessä on ihan harmiton skenaario, mutta vain unohdin kehua ystävää, seurakuntalaista, perheenjäsentä tai tuttavaani. Ja kun mä huomaan vahvuuden kanssa ihmisten, niin unohdan vain mainita huomioni kyseiselle ihmiselle. Unohdan siis rohkaista, nostaa, kannustaa, vahvistaa sisartani ja veljeni. Tai ehkä ajattelen, että sanoillani tai mielipiteeni ei ole väliä. Oma huono itsetuntokin voi pidättää rohkaisun sanot. Jos meillä itsellemme on huono itsetunto, niin ei sitä paljon sitten niin kuin tyhjästähän vähän vaikein nyhjästä tässäkin asiasta. Ja sitten mitä tähän rohkaisuun sisältyy? Se on kohtaamista, kuuntelemista, nostamista. Mutta jos sittenkin avaisimme suumme, yksikin rohkaiseva sana voi merkitä uskomattoman paljon. Rohkaiseva asenne on jokapäiväinen voimavara, joka auttaa jaksamaan ja säilyttämään elämän ilon. Se miten pienessä se lopulta on kiinni. Rohkaiseminen ei ole ainoastaan hyvän palautteen antamista, jos on toki sitäkin, vaan myös toisen kohtaamista, kuuntelemista ja nostamista. Jos sydämessä me tahdomme toisille hyvää, sanat tulee kyllä ihan itsestään. Ja sitten tämmöinen Franciscus Assisilaisen rukous, fransiskaani munkin, tähän sopii. Rukous, jossa hän pyytää vapahtajaa tekemään itsestään välikaappaleen. Näin. Niin, että oi mestari, en yrittäisi niin paljon etsiä lohdutusta kuin lohduttaa muita. Hakea ymmärtämystä kuin ymmärtää toisia. Pyytää rakkautta kuin rakastaa muita. Ja missä tätä rukoillaan, Jumala antaa varmasti sanoja rohkaisuun. Hyvyyden jakamiseen liittyy aina mielenkiintoinen näkökulma. Hyvillä asioilla, kuten rohkaisulla, on taipumus lisääntyä, kun ne laitetaan likoon. Pantaa kiertoon. Ja tämä rohkaisu tarvitsee toteutuakseen tietynlaiset arvot. Ja nämä Mission Churchin muut arvot, siis kunnioitus, yhteys ja integriteetti, nämä on välttämättömiä, että myös rohkaiseminen voi tapahtua. Jos emme esimerkiksi kunnioita toista, emme voi mitenkään antaa kannustusta myöskään rohkaista häntä. Jos me ei ole yhteyttä toistemme kanssa, rohkaisu ei saavuta. Jos meillä ei ole integriteettiä, siis rehellisyyttä, avoimuutta, läpinäkyvyyttä, me emme voi aidosti ja rohkeasti rohkaistakaan. Ja seurakunnassa kuitenkin tahdomme jokaisen pääsevän perilliseksi rohkaisusta. Ja sitten vielä tämmöinen asia, että rohkaisun Jumalan valtakunnan leipää. Rohkaisu, myötäeläminen ja pienikin ystävällinen ele murtautuvat koko tämän ajan välinpitämättömyyden kehä. Rohkaisu on valon ja valtakunnan leipää. Valon lapset näkevät aidosti toisen ihmisen. Pimeyden valtakunta on kirjaimellisesti pimeää. Silloin ei näe kaveria puhumattakaan sitä, mitä hänelle oikeasti kuuluu. Oli esteinen rohkaiseminen sitten
rohkaise meille sitten kulttuuri, huono muisti, kateus tai oman itsetunnon heikkous, niin nämä ongelmat ovat lopulta tekosyitä olla kannustamatta muita. Ja kärsimysten keskelläkin Raamatun kirjalla oli aina rohkaiseva näkökulma. Jaakob kirjoittaa 5. luvussa jakeessa 8. Olkaa tekin kärsivällisiä ja rohkaiskaa mielenne, sillä Herran tulo on lähellä. Ja tämä on yksi sellainen asia, mä voin rohkaista jokaista. Herran tulo on todella lähellä. Ja se saattaa meitä niin kuin nostamaan meidän mielemme, kun me olemme kärsimyksessä tai semmoisessa tilanteessa, joka painaa meitä alas tai tuntuu, että siinä on vaikea olla, niin tästä on sitä puhumaan. Herran tulo kohta. Jeesus tulee, hei. Kaikki jää tänne. Murheet ja huolet tänne jää. Häippästää tuonne yläilmoihin. Ja näin meitä Raamattukin myös kehotti, ja Paavali kehoittakaa muistamaan tätä asiaa, vaikka silloin oli vielä kauempana Jeesuksen tulemus kuin nyt, niin sieltä Herra tulee ihan kohta, me odotetaan Jeesusta. Mutta se on se semmoinen rohkaisu, että on jotakin mitä odottaa. Tietää, että asiat muuttuu lopullisesti jossakin vaiheessa. Jos ne jää kesken, niin silloin se on täydellistä. Ja rohkaisu on aina vahvistava merkitys. Suomalaiset ovat olleet erinomaisia, hyviä rohkaisemaan, mutta milloin? Milloin on oikein niin kuin mahtavaa rohkaisun kulttuuri? Hautajaisissa. Sinä vaikka vainajaa kyllä ylistetään, on mahtava mies. Hän teki sitä, tätä, tuota. Hän oli sellainen ja tällainen. Tämä on valitettavan totta. Eli rohkaisemme aivan liian harvoin ja peruuttamattoman myöhään. Rohkaisulla on annettu käyttömäärä. Se ei ole ainoastaan 50-vuotisjuhlissa, häissä ja hautajaisissa, vaan paljon useammin. Miten meidän tulee Raamatun mukaan rohkaista? Miten meidän tulee? Kerran vuodessa vai kerran 50 vuodessa? Tää löytyy hebrealaiskirjeen 3. luvussa ja kesä 13 ja jälleen kirkkoraamattu 92 käyttäen. Sanotaan näin. Tässä sanotaan tämä, rohkaiskaa toinen toistanne joka päivä. Niin kauan kuin tuo sana tänä päivänä on voimassa, ettei kukaan teistä lankeaisi syntiin, viettelyksin ja paatuisi. Jokaiselle päivälle on sijaa rohkaisulla. Juuri tämän päivän rohkaisu saattaa olla iankaikkeinenkin merkitys. Kyynistyminen ei ole kaukana ja sen mukana voi vaara langeta jopa syntiin tai paatua. Mun sisko Eeva sai olla rohkaisun eräälle hiljattain uskoon tulleelle seurakuntalaiselle, joka sanoi, että ei tästä tule yhtään mitään, pitää varmaan luopua uskosta. Eeva sanoi sitten, että katso vielä vuosi. Niinpä hän jätti luopumisajatuksen ja onkin ollut yli 20 vuotta uskollinen palvelija seurakunnan keskellä. Vielä vuosi. Näin voi vaikuttaa paljon. Ja sitten yksi sellainen asia, mikä on tavallaan, anteeksi tämmöinen, että puhun tästä meidän seurakunnasta missiosta, niin tiedoksi vaan tämmöinen asia, että sitä aikaisemmin on tiennyt, että nämä missiomatkat, rohkaisevat missiomatkat ovat olleet osa meidän DNAtamme. Ja me tehtiin muun muassa viime kevät-talvella tehtiin tämmöinen viikonloppumittainen missiomatka Kuusamoon ja mentiin 3 pikkuautolla ja jokainen meistä maksoi omat kulumme ja lähdettiin liikkeelle, kuten on aina tehty, rohkaisun antamisen ja palvelemisen asenteella ja siinä me myös onnistuttiin. Ja Galatalaiskirjeessä sanotaan 5. luvussa jakeessa 13. Te olette näet kutsutut vapauteen, veljet. Älkää vaan salliko vapauden olla yllykkeeksi lihalle, vaan palvelkaa toisianne rakkaudessa. Sillä kaikki laki on täytetty yhdessä käskysanassa tässä, rakasta lähimmäistäsi kuin itseäsi.
Eli meidät on kutsuttu palvelemaan toisiamme rakkaudessa. Ja Jumalan pelko ohjaa myös tähän. Sellainen oikea Jumalan pelko, kunnioittava Jumalan pelko, ei mikään sellainen vääränlainen sairaalan pelko, vaan Jumalan pelko, joka on niin pohjimmaisena, on kunnioitus. Ja rakastamiseen liittyy se, että teemme toisillemme, mitä toivoisimme itsellemme tekevän. Ja tämä yksi rohkaisu, se ei maksa mitään, mutta voi vaikuttaa arvaamattoman paljon. Rohkaisu on myös sellainen asia, joka käyttämällä nimenomaan paranee ja laajenee. Ja alkuseurakunta eli myös tämän rohkaisun ilmapiirissä, ja mitä se toi tullessaan. Ja millä vaikutus rohkaisulla oli. Eli seurakunta rakentuu, lisääntyy ja kasvaa rohkaisusta. Ja nyt luetaan apostolien tekoja 9. luku ja 31. Niin oli nyt seurakunnalla koko Juudeassa, Galileassa ja Samariassa rauha. Ja se rakentui ja vaelsi Herran pelossa ja lisääntyi. Mitenkä? Pyhän hengen rohkaisevasta vaikutuksesta. Ja tämä rohkaiseva vaikutus voi olla monenlaista, tämä voi olla ihan luonnollista, mutta sitten on tämmöistä yliluonnollista. Vaikka profeetian suhteen, joku saa profeetian, kun napsattaa justiinsa kohdalle, niin se rohkaisee. Eli tämä on sitten myös, miksi on tosi merkittävä myös, aion edelleen puhua näistä armolahjoista, hengenlahjoista seurakunnalle, kuinka se vaikuttaa ja mikä myönteinen vaikutus oli. Ja sitten vielä kuinka se sytyttää meidän nuoria, kuulkaa. Monet on syttynyt tässä asiassa, saaneet profetian lahja, opettelevat sitä käyttämään ja vahvistuvat siinä käytössä koko ajan. Ja se on rakennuksia, siunauksia, lohdutuksia, kaikki tämä kuuluu tähän rohkaisuun. Ja alkuseurakunta todellakin rakentui ja vaelsi Herran pelossa, ja siksi se lisääntyi myös. Ja minkä vaikutuksesta? Niin kuin luimme, pyhän hengen rohkaisevasta vaikutuksesta. Eli itse pyhä henki yhtyy tähän meidän rohkaisemiseenkin. Aivan varma asia on se, että mikä tahansa hengellinen työ kasvaa rohkaisun ilmapiirissä. Ja mä voisin viedä nämä arvot, kuulkaa, mihin tahansa työpaikkaan. Ja minä sanon se, että se menestyy se työpaikka. Jos ne toteuttaa näitä arvoja, niin se menestyy. Mikä tahansa yhteisö. Se on ihan 100 varma. Mitä pyhänkin vaikuttaa, kun olemme hänen kuljettavina? Se vaikuttaa hengen hedelmiä, jotka puolestaan laittavat uskomme ja rohkaisumme käytäntöön. Niin kuin Galatalaiskirjeen 5. luvussa jakeessa 22 sanotaan näin, että mutta hengen hedelmä on rakkaus, ilo, rauha, pitkämielisyys, ystävällisyys, hyvyys, uskollisuus, sävyisyys ja itsensä hillitseminen. Ja näitä ominaisuuksia meidät tunnetaan Jeesuksen opetuslapsiksi. Ja ne myös vaikuttaa meissä sen, että vilpittömästi tahdomme tehdä lähimmäisellemmekin parasta. Kun olemme jatkuvasti seurakunnan yhteydessä, olemme muuten toistemme kanssa jatkuvassa tekemisessä, saamme tilaisuutemme tehdä perin rakentavaa ja hengellistä hyvää, nimittäin rohkaista toisia. Amen.